No joo, se olisi Muveks täällä, terve. Tiedättekö te mitä? Battlefield 4! Battlefield 4! Perkulis! Tätä on odotettu kuin kuuta nousevaa ja lataa servulle. Niin kuin näkyy, ja mä tuossa jo kerran tätä yritin tosiaan kuvata ja pelata, mutta tuota... Mulla kerkis kaatua kone ja mä en tiedä miksi. Mä yritin äsken tuossa selvittää kello... Siitä on nyt niinku 20 minuuttia, koska kello on 20:11, eli... Muut on kerinnyt 20 minuuttia pelata. Mä olin täällä näin katsomassa vaan asetuksia. Täällä näin vaan, niin kone kaatu. Mä tähän näytin. Tässä on siis mun asetukset. Automaatilla mä annan tuo 0. Ei FPS:llä niin väliä. Ja nyt mennään pelaamaan, jotta päästäis vähän pelattua. Hei, subtitles. Fuck, what happened? Oho. Mitähän siinä tapahtui? Full screen mode. What? Borderless. Siinä oli Windoveti. Tuo jotain 6 tuo asetus. En mä tiedä mistä tuo johtuu, mutta sori jos tuo vilikkuu ja näin edelleen. Mä yritän saada, toivottavasti sen saa silti niin tuota säädettyä. Mä säädän sittenkin näitä asetuksia. Täällä on vähän jotain pitää säätää. Colorblindi, se laittaa, voiko laittaa heti päälle. What? En mä laitakaan. Eli squad colori on vihreä, tiimi sininen. Viholliset, tuolla ne oranssi tai tuolla ne surroundi, no mä annan olla tu, stereo, ei, antaa olla surroundi, hifi, headphonesia, koska mulla on kulokkeet, voi se, joo, gameplay, subtitles, jees, reload, hintejä, joo, mennään pelaamaan ja toivotaan nyt, ettei kaadu, ja kun mä laskin tuon niin kuin näyttiksen, kellotkin vakiolle ja sellaista, että... Mitä, siis täällä valitaan ylhäällä loadoutti, joo. Tää kuolaa koko ajan. Tänne vaikka... Recon of course. Uusia. What? No, mistä vaihdetaan asetta? Karbine, sotkun. Mulla on... Ups. en mä tiedä, deploy. Saatana. Ai! Kuuluu kovia ääniä. Eikö mulla C4? Hei, koitetaan heti ensimmäisiä näitä myyttejä. Eli C4, talojen ja seinien rikkominen ja sitten kuinka tässä hommat pelitään, onko klitsee? What? Kyllä mä oon ainakaan mennyt rikki. Paskapeli piti kaikkien olla niinku, että rikkoutuvia. Ei helvetti oikeesti. Fail. Tää on kyllä petaa vielä, että sikäli. What? Mikä mulla on kolmoses? Joku helvetin kamera. Ei jännittävää. Pistoli, okei. Okay. Sumos on tuollainen. Pipodi. Katos perkulle. Hyppä. Mitä vittua? Tää mappi on kyllä komia. Mä en oo paljon pahemmin kattelu edes niitä videoita. Vittu mikä parkouri. Mikä mulla on? Siis mulla on C4 Rekkonilla. Rekkonilla on C4, vähäkö best. Terve. Siellä on viho. No niin, nyt sniputetaan. Oi, osui. Muveks se vetää heti. Noin vaan. Mä vähän näytän niinku miten sniputetaan. Ei tarvi kerran tehdä niin. Se on niinku headshottia. Sielläkin johonakin oli. Tunki. Pääset videolle, vaikka en muista kuka oot, mutta oot mun orikin kaveri. Varoma! Suppression assisti. Spottaakohan kuuta se. Derp. Niin, C4. Hajottaako? Ei. Ei oo pahukkuja. Fuck that shit. Autoja. Tää on noita kaikkia seiniä ja nuolta päästä tuhoamaan ja... What the? Laskuvarjohyppääjä. Oi! Miks heilahti tähtäin niin vitusti? Joo, mahdoton tehtävä. Mikä saatana?
Sitä mappia voi osata. Aivan uutta mulle, niin ei. Ja se näköjään... Jostakin syystä, mä tarvii jonkun muun näköjään, niin mä en saa näköjään... Taaskaan ei toimi tuo... Se webcami. Eli sori, sen piti toimia, mutta näköjään... Se ohjelma näköjään vissiin kusoo nämä hommat. Mutta sori nyt, kun ei... Toimi. Mulla menee... Mä yritän kyllä tänään vielä kuvata tätä lisääkin. Mä yritän kuvata mahdollisimman pitkälti. Eli mä lataan jonkun toisen ohjelman, millä mä kuvaan, koska Windows Movie Maker kusee. Jaha. Battlefield 4 lakkasi toimimasta. No, ei siinä. Katsotaan vielä lisää.